Ei jumalauta. Vittu, tää on paha. Aamaa! Kuka olet? Tää on demonin riivaa, mut... No niin, tervetuloa teille kaikille. Good what the fuck's your flakoria. Täällä on... Mikä, oliks se Tapu vai mikä helvetti sä olit? Se on nyt Rambu. Ah, Rambu on messis. Ja meillä oli tyylisää, mä ajattelin tehdä video, koska mulla ei tullut pitkä aikaa videoita. Ei jumalauta, ottakaa. Katsokaa tuota. Tuo ei ole norma. Pirjon Jorma. Minun nuoruusani kaikki oli ihan persettä. Ei jumalauta, tää on paha äijä. Osaanko sitä enää hymyillä? Minä hymyillä. Ei jumala, mä kuolen tänne. Ei helvet. Mieheni Pirkko-Liisa. Minä olen ollut naimisissa hänen kanssa jo vuoden. Hän on ihan paska mua vaimo. Erittäin paska vaimo. Ei. Mä en kestä tota. Tuu ilmettä. Hei jumo. Tää on kuule maailman pahin. Tää on maailman pahin jätkä, mitä mä oon koskaan nähnyt. Joo, tää oli tämmönen naurukohtaus Rosan kanssa. Mä ajateltiin tehdä tästä tämmönen hieno video. Me näytettiin vähän minkälaista tää on, kun me ollaan hulluja. Ei jumala. Joo. Mutta vaikuttaako tää mitenkään hyvältä videolta? Mitä mun katsojat reagoitte tähän? Tell me. Mä tiedän. Kokas lapsukaises, minun nuoruudessani kaikki oli ihanaa. Äsken kaikki oli ihan persettä. Niin, mutta nuoruus oli ihanaa. Joo. Oh. Pena oli iso vittu. The Foxy Folker kiittää kuittaa. Me nähdään ennen. Me nähdään ensi videossa jo. Toivottavasti ehkä vähän paremmassakin videossa. Mut joo. The Foxy Fucker kiittää kuitenkin, jos se on. Ciao! Ciao! Ciao, pitsau! Terve. Niin joo, tää Kalerman mummollakin vielä haluu sanoa viimeiset... Viimeiset loppusanat tähän videoon loppuun, että sano vaan. Joo, että lapsuuteni oli ihan hienoa, kun ei ollut niitä älypuhelimia. Kiitos. Hei, mä oon läski. Se auttaakin paljon. MM-meikko, kiekko. Joo, tämän faksifarkkaan kiittää, kun tässä on mua.